Nettikiusaaminen saa paljon samoin muotoja kuin tavallinen kiusaaminen. Eli se on oikeastaan osa sitä samaa ilmiötä, haukkumista, nimittelyä, juorujen levittämistä. Mutta sitten netissä on uusia puolia, niin kuin tämä videoiden levittäminen, toisen nimellä esiintyminen. Nämä on harvinaisempia, mutta ne voi olla sitten uhrin kannalta tosi satuttavia. Meillä on jokaisella oikeus arvostavaan kohteluun ja kiusaamista ei pidä sietää. Netissä kiusaajan viestit voi torjua, ne kannattaa usein niin kuin tallentaa sitten jatkokäsittelyyn varten ja niihin ei yleensä kannata vastata ehkä enintään kerran. No jos lehtiotsikoita lukee, niin tulee semmoinen kuva, että tämä nettikiusaaminen jotenkin räjähtää käsiin tai että se olisi hirveästi yleistymässä. Niin näin ei itse asiassa ole, vaan nettikiusaaminen on niin kuin osa sitä ilmiötä. Kun on sosiaalinen elämä verkossa, niin siellä on myös kiusaamista. Ja se ei ole viime vuosien aikana, nyt on tullut koko ajan lisää tutkimustulosta siitä, että se ei ole mitenkään varsinaisesti kasvussa. Nettikiusaaminen on sellainen asia, että nuoret ei kovin helposti siitä aikuisille puhu. Että meidän kaiken kokemusten mukaan niin nuoret vähän epäilee, että ymmärtääkö aikuiset sitä nuorten netti, tai lasten nettimaailmaa ja ymmärtääkö sitä, että ne peliltä näyttävät ympäristöt on ihan täyttä totta. Ja sen takia on tosi tärkeää, että niin kuin nuori ei syyllistetä siitä, jos nyt sitten lapsi tai nuori tulee tämmöisestä asiasta kertomaan. Nettikiusaamista vähentää kaikista eniten samat asiat, mitkä vähentää muutakin kiusaamista. Eli tärkeintä on puuttua niihin perusasioihin ja varhaisessa vaiheessa kiusaamiseen ja toisten huomioon vaan käyttäytymiseen. Siitä se kaikki lähtee. Ja sillä myös nettikiusaaminen vähenee.